Morjesta, morjesta. Tervetuloa Noki Tontun kujalle. Me ollaan nyt tässä pihalla ja tuosta pyöräytin justiinsa alussa sen asunnon keittiön ikkunasta tähän pihapiiriin. Ja otetaan vielä uudelleen. Tuossa on asunnon keittiöikkuna ja sitten tällä puolella tuossa ylempänä tämä pitkittäinen olohuoneen ikkuna. Siellä on meidän olokuvaa justiinsa tuossa 360 virtuaaliesityksen kuvia ja varsinaisia valokuvia. Tuolla sitten parveke ylhäällä ja tässä tosiaan toi roskakatos ja sitten kierrätyspiste. Ehkä tämä kierrätyspiste nyt tänä päivänä on kumminkin parempi, kuvaavampi sana. Ja vielä kun tässä tapauksessa niin hienosti on tuolla asunnossa kierrätys hoidettu ja ollut tärkeä elementti sitten siinä remontissa. Siellä on tämän taloyhtiön kierrätyspiste ja täällä sitten ulkoiluvälinen varasto. Ja siellä on sitten tilaa pyörille ja sinne voi myös sitten nykyisen omistajan mukaan, niin jos on tilaa, niin laittaa auton renkaat. Ja tässä sitten pyöräilys tältä puolelta tähän Tontunmäen vehreisiin puistomaisemiin. Olen itsekin Tontunmäessä asunut ja tämä on tuttua seutua ja tarjoaa kyllä niin kuin liikkujalle ja luonnosta pitävälle ihmiselle, niin ihan niin kuin palveluiden lähietäisyydellä, niin todella kivat puistoalueet. Tästä pääsee ihan puistoalueelle ja kauempana, tai itse asiassa tuolla, niin on sitten, päästään tuonne päiväkodille, se taitaa ollakin tuossa suunnassa. Ja tuolla näkyy sitten Esport Centerin kupoli ja sen takana sitten jäähallia oikealla puolella, tenniskeskus ja jalkapallokentä tuossa. Eli ollaan aivan tässä lenkkimaastojen äärellä ja sitten kumminkin palveluiden ja metron äärellä. Erittäin hyvä sijainti. Ja nämä ovat olleet haluttuja asuntoja ja haluttu sijainti, haluttu taloyhtiö, hyvin hoidettu taloyhtiö, niin kannattaa tämän kanssa kyllä olla sillä tavalla, voisin sanoa, että pikaisesti liikkeellä ja tulla katsomaan paikan päälle, koska kyllä meidän ennustuksen mukaan tulee nopeasti löytämään seuraavan omistajansa. Lämpimästi tervetuloa tutustumaan. Siellä.